rakkaat katsojat, täällä ollaan Monacossa. Kimin kanssa ollaan tultu tänne juttelemaan seuraavasta kaudesta. Miten Kimi oot ajatellut että miten Ferrari valmistautuu tulevaan kauteen? No en mä tiedä, onko se silleen tavalla. Nyt ollaan oltu aika paljon tuolla radalla ja nyt ollaan tultu tänne Monacoon harjoittelemaan tätä henkistä jaksamista enempikin. Kimi, sinusta on mahdollista tulla seuraava maailmanmestari, mutta tässä tulee vähän Tamilta neuvoja sulle, kun hän on iso mies, kuningas. Okei, Kimi, mä annan sulle 3 neuvoa. Oikea asenne, tahto ja tavoite. Sun pitää asennoitua oikein, tahtoa oikein ja tavoitella oikeita asioita, eli maailmanmestaruus, tahto saada maailmanmestaruus ja tavoite saada maailmanmestaruus. Ja oikealla asenteella, oikealla tahdolla ja oikealla tavoitteella. Tämä on meikäläisen neuvo sulle, Kimi. Joo, tää on ihan hyviä neuvoja. Oikeesti pitää muistaa, että formuloissa ei saa taklailla. Siinä voi tulla huonoa jälkeen. En mä tiedä, kyllä mä ainakin menisin voittaa tämän vuoden maailmanmestaruuden ja Ferrarillakin on samat tavoitteet, että siinä mielessä meillä menee ihan hyvin sille. Kiitoksia Kimille, kiitoksia Tamille, kiitoksia minulle. Nyt siirrytään takaisin tältä lämpikämmästä Monacosta tonne koti Suomeen. Kiitos kuulijat, kiitos katsojat, Monaco kiittää.